Moi. Hei. Sitten jatketaan uuden vuoden tervehdystä. Now we continue our New Year's greeting. Jos sulla on Raamattu siinä, niin Paavalin kirjeitä galattalaisille 5. luku. You can take your Bible and turn it into Galatians 5, chapter 5, verse 7. Te juoksette hyvin, kuka esti teitä olemasta totuudelle kuuliaisia. Houkutus siihen ei ole hänestä, joka teitä kutsuu. Vähäinen hapatus hapattaa koko taikinan. Minulla on teihin se luottamus Herrassa, että te ette missään kohden tule ajattelemaan toisin, mutta teidän häiritsijänne saa kantamaan tuomionsa olkoon kuka hyvänsä. Mutta jos minä, veljet, vielä saarnaan ympärileikkausta, miksi minua vielä vainotaan? Silloinhan olisin ristin pahennus poistettu. Kumpa aivan silpoisivat itsensä nuo teidän kiihoittajanne? Te olette näet kutsutut vapauteen, veljet ja sisaret. Älkää vain salliko vapauden olla yllykkeeksi lihalle, vaan palvelkaa toisianne rakkaudessa. Sillä kaikki laki on täytetty yhdessä käskyssä tässä, rakasta lähimmäistä niin kuin itseäsi. Mutta jos te purette ja syötte toisianne, katsokaa, ette te toinen toistanne perin hävitä. Minä sanon vaeltakaa hengessä niin, ette lihan himoa täytä, sillä liha himoitsee henkiä vastaan, henki lihaa vastaan, nämä omat nimittäin toisiansa vastaan, niin, että te ette tee sitä, mitä tahdotte. Mutta jos te olette hengen kuljetattavina, ette ole lain alla. If you were running, a good race. Who cut in on you and kept you from obeying the truth? That kind of persuasion does not come from the one who calls you. A little yeast works through the whole batch of dough. I am confident in the Lord that you will take no other view. The one who is throwing you into confusion will pay the penalty, whoever he might be. Brothers, if I am still being persecuted, why am I still being persecuted? In that case, the offense of the cross has been abolished. As for the agitators, I wish they could go the whole way and emasculate themselves. You, my brothers, were called to be free, but do not use your freedom to indulge in sinful nature. Rather serve one another in love. The entire law is summed up in a single command: love your neighbor as yourself. If you keep on biting and devouring each other, watch out, or you will be destroyed by each other. And then Paul goes on talking about the life by the Spirit. So I say, live by the Spirit, and you will not gratify the desires of the sinful nature. For the sinful nature desires what it is contrary to the Spirit, and the Spirit who is contrary to the sinful nature. They are in conflict with each other, so that you do not do what you want. But if you are led by the Spirit, you are not under law. Tiedätkö sinä, mitä tämä raamatuja tarkoittaa käytännössä? Do you understand or do you know what this verse of the Bible means in practice? Tuon sulle tästä raamatujakeesta profeetallista ilmoitusta, niin kuin Jumala on meitä tästä opettanut. I bring out some prophetic teaching about this part of or this verses of the Bible that God has taught us. Kun sä ajattelet sun omaa elämääsi. When you think about your own life. Ja kun sulla on nälkä. And when you are hungry. Sä menet syömään. You go to eat. Ja kun sun tekee jotain makeeta mieli. And when you desire to eat some sweets. Sä katsot, että mistä sä saisit sitä makeeta. You look for where you can find it. Tai sitten illalla, kun sinulla ei ole mitään tekemistä. And or in the evening time when you have nothing to do.
Sä laitat telkkarin auki. You switch on the television. Ja hetki, jossa me ollaan. And the moment we're living in. Kaikki nämä teot. All these acts. Pitää koetella hengessä. You should test them in the spirit. Kun sinulla on seuraavan kerran nälkä. Next time when you're hungry. Koettele hengessä, milloin ja mitä sinun tulisi syödä. When and what you should eat. Ja kun sun seuraavan kerran tekee makeeta mieli. Next time when you eat some sweets. Sano sun lihallesi. Say to your flesh. Että sinä et saa makeeta. You are not allowed to have sweets. Koska minä menen elämään makeeta elämää Kristuksessa. Because I'm going to eat sweet life in Christ. Koska itse asiassa Jumala laski minulle lahjoituskuuri ohjeet. Actually God gave me the rules of my diet. Silloin kun sulle tekee inhimillisesti mieli makeeta. When you feel like eating sweets. Silloin sulla hengellisesti aina eväät mennä elää makeeta elämää Kristuksessa. Actually you have ability or the way of having a sweet life in Christ. Joten lihan tahto on mennä hakemaan se karkkipussi. Your flesh wants to have this sweet bag of sweets. Ja hengen tahto on se, että sä menet syvempiin vesiin Kristuksessa. But the will of the spirit is that you go into the deeper levels. Ja sama juttu on TV:n kanssa. Same is with the TV. Ensi kerralla, kun sun tekisi mieli laittaa TV auki. Next time when you feel like opening the TV. Switch on the TV. Pidä se TV kiinni. Close it, keep it shut. Ja mene rukoukseen ja avaa Herran TV ja kännykkä ja ota yhteyttä Herran rukouksen kautta. Open the heavenly television through the connection with the Lord. Ja totisesti. And truly. Jokainen meistä. Every one of us. Pitää ymmärtää se, että mistä meidän tahtominen ja tekeminen tulee. We must understand which is the source our will and wanting comes from. Koska tämä pätee kaikilla elämän osa-alueilla. Because this is the same in every part of your life. Ja Jumala haluaa antaa myös sinulle porkkanan. And also God wants to give you a carrot. Koska se on hänen luonteensa silloin, kun me tehdään asioita oikein. Because that is his nature when we do things right. Puhutaanpa parisuhteesta ja rakastelusta. If we talk about the relationship between woman and man and the making of love. Tässä me käsitetään taas tämä asia niin kuin väärinpäin. Usually this thing is being understood upside down. Me ajatellaan, että se oman rakkaan puolison niin kuin haluaminen, että siinä on niin kuin lihaa. Usually this thought that if you want your own you want to have the sexual relationship with your spouse, it comes from the flesh. Ja käytäntö on toinen. But it's the really the other way around. Viisaus, mitä Jeesus on meille laskenut. The wisdom Jesus has laid upon us. Rakkaus tekee totta meidän unelmista. Love makes your dream come true. Ja tässä asiassa se tarkoittaa sitä. And in this special area it means that. Kaikissa parisuhteissa on varmasti ajanjaksoja ja hetkiä, milloin tavallaan niin kuin jommankumman ei tee mieli esimerkiksi rakastella. It is always common in every relationship that there comes a season when you don't feel like making love to your spouse. Mutta siitä huolimatta voi olla lähellä ja suudella ja pitää toisia hyvänä. But despite of that thing, you can draw close to each other and embrace and be very close to each other. Ja sitten rakkaus on siinä mielessä viisas. And also the love is very wise. Että jos toisella on niinku kaipaus. If the other one has a longing. Niin me voidaan aina täyttää se kaipaus jollain tavalla. We can fulfill this longing in one way or another. Toisin sanoen. In other words.
jos toisella on kaipaus niin kuin rakastella. If the other one has the need or the longing to make love. Toinen voi pitää häntä hyvänä niin, että hän kokee sen täyttymyksen ilman rakastelua. You can have the other one so close to you that he can feel or she can be fulfilled or get the fulfillment without making love. Koska parisuhteessa on valtava Kristuksen viisaus. Because there is the great wisdom in the marriage relationship. Rakkaus etsii aina tien toteuttaa tavallaan sen, mitä se toinen kaipaa. Love always tries and will find a way what the other one needs or desires. Joten jatkossa. So next. Rukoilkaa pariskunnat toisen puolesta. You couples, you pray with each other or for each other. Ensinnäkin, että te olette hengessä ja tahtomisessa ja tekemisessä yhtä. First, that you are the one flesh, what you want or what you do. Ja se, että teidän tahtominen, tekeminen, haluaminen menee samaan aikaan. That your will, desire and wanting, that it happens in the same time. Koska Jeesus voi yhdistää sitä. Because Jesus can unite it. Ja silloin te koette täyttymyksen teidän rakkaudessa. Then you can fulfill feel the fulfillment in your love. Ja sitten miehille ohjeeksi. And this is the advice for men. Olkaa mukana kotitöissä. Participate to household things. Pitäkää hyvää huolta vaimostanne. Take care of your wife. Menkää hänen lähelle. Go draw near to her. Halatkaa häntä. Hug her. Suudelkaa. Kiss her. Tanssikaa. Dance with her. Ja pitäkää hänestä kaikilla tavalla niin kuin huolta, koska hän on teidän taivaan lahjanne. And in every way take care of her because she is your heavenly gift. Ja näin. And also, and this way. Teidän parisuhteenne menee uudelle tasolle. Your relationship goes or reaches a new level. Ja lisäksi jutelkaa suoraan siitä, mikä teidän kaipauksenne on. And also talk it straight or bring those things straight. What is your longing? Koska parisuhteessa ei saa olla mitään odotusarvoja. Because there cannot be any expectations. Mitä toinen ei tiedä. Which the other one does not know. Nyt hypätään seuraavaan osa-alueeseen. Now we step into the next area of life. Puhutaan hengellisestä auktoriteetista. We talk about this authority in the spirit. Ja se näkyy, jonka Kristus lasti sydämelle. And the vision Christ laid on my heart. On jokaiselle seurakunnalle. This is meant for every church. Jokaisen seurakunnan pitäisi keskittyä siihen. Every church should focus on. Että miten eletään todeksi se sananpaikka, te ette ole enää ihmisen opetuksen varassa. How to live true or make it real that you are not under anyone's teaching. Koska hetki, jossa me nyt ollaan. Because the moment we are living in. Meillä pitää olla itsellä puhdas yhteys Kristukseen. We have to the clear and the pure connection to Christ ourselves. Joku toinen ihminen ei voi sanoa meille, mitä meidän pitäisi tehdä. The other person cannot tell you what you should do. Sinun pitää kaikki koetella hengessä. You have to test every of these things in the spirit. Ja tässä me kompastumme. And usually we stumble in this. Me katsomme sitä auktoriteettia, joka meitä opettaa. We look at this authority who is teaching us. Ja yritämme seurata häntä. And try to follow him. Kun meidän pitäisi seurata kaikkien. When we should follow ourselves. Sitä tahtomista ja tekemistä, mitä Kristus meidän sisällä vaikuttaa. What God has put in us. Ja tässä ongelma on myös sen. And there's also a problem in this. Opetuslapsi ei ole opettajansa parempi. The disciple is not greater than his teacher.
Ajattelepa vaikka omaa vaellustasi. When you think about your own walk with God. Oletko sinä hengellisesti tulessa ja vapaudessa? Are you spiritually in fire and in freedom? Osaatko sinä sanan kautta lukea joka päivä edellä valmistettuja? Are you able to read through the word of God those things that have been prepared for you? Tiedätkö sinä, miksi sinä olet ainutlaatuinen persoona ja saviastia tässä ajassa ja maailmassa? Do you know that you are a unique person and the jar of clay in this time? Ymmärrätkö sinä, että on tehtäviä, joita kukaan muu ei voi tehdä, jos et sinä niitä tee? Do you understand that there are some tasks or some works to do that no one else can do but you? Ymmärrätkö sinä, että kokouksissa, kun sinulle tulee niin kuin viisautta, että tähän pitäisi vielä lisätä ja sinulle tulee sydämeen viisautta, niin se tulisi tuoda myös ulos? Do you know that or do you understand that when you sit in the meetings in the church, when there are things you should say or do or add, you should do it. Koska näissä me kompastumme. Because these are the things we're stumbling at. Me emme ymmärrä niin kuin Jumalan viisautta. We don't understand the wisdom of God. Ja me ajattelemme, että ne muutamat valitut, jotka siellä edessä palvelee. Because we think that those few chosen who serve there in the front. Ja he tekevät parhaansa. And when they do their best. Ja se niin kuin riittäisi. That it would be enough. Mut ikävä kyllä se ei riitä. But unfortunately it is not enough. Koska se näkyy, mikä sinulle juuri annettiin. Because the vision that you were just given. Sinun pitää kiivetä hengessä sinne. You have to climb in the spirit where. Että sinä et ole yhdenkään ihmisen opetuksen varassa. That you are not hanging on one person's teaching. Vaan se voitolo ja viisaus, mikä teillä on, opettaa teille kaiken. But the anointing and the wisdom that God has given you teaches you all things. Mutta tiedätkö, mitä se tarkoittaa? But do you understand what it means? Silloin sun on pitänyt hengellä kuolettaa. It means that then you have had to kill with the spirit. Sun syömiset, TV:n katsomiset, harrastukset, kaiken tahtomisen ja tekemisen. All those things that your flesh wants, like eating in the wrong time, looking at the television the wrong time, or doing hobbies or anything else the wrong time. Ja uskoisin, että siihen on vielä hivenen matkaa. And I believe that there's a little bit way to go there. Mutta tähän on olemassa myös niinku viisaus. But for this, there's the wisdom solution for this. Kaikki se, mikä ei sytytä sinun henkeäsi. Every little thing that won't light up your spirit. Kaikki se, mistä sinun henkesi ei innostu. All those things that your spiritual man does not get excited about. Sinun tulisi valvoa. You should be awake. Koska sinun lihasi on aina ensimmäisenä. Because your flesh is always trying to be number one. Se haluaa asioita. It wants things. Se haluaa sitä karkkia. It wants that sweet thing. Se haluaa televisioa. It wants to have a television. Se haluaa aina mennä sieltä, mistä aita on matalin. It always wants to go where the fence is the lowest. Ja se menee sieltä. And it goes there. Ellei me hengellä kuoleta sitä tahtoa. If we don't kill with our spirit, its will. Kerron jotain niin kuin meistä. I tell some things about us. Ajatelkaa vaikka semmoista hetkeä elämässä. Well, think about the moment in life. Että sinulla olisi 3-9 edellä valmistettua tehtävää. That you would have from 3-9 things from God to do. Joka ikinen viikonpäivä. Every day during the week. Elikkä siinä eläisit sisällä ihmeessä edellä valmistetuissa. You would live inside the wonders and signs, the things that God has prepared for you. Meille se on ollut totta. It has been true to us. Mutta onko sinulla ollut tämmöistä elämänvaihetta? But have you ever had that kind of period of your life? Tähän me halutaan sinua kutsua. We want to call you to this. Ja yksi mikä tulee tässä hetkessä henkeen. And one thing that comes to my spirit in this moment is.
Minkä takia tämä ei toteudu? Why this is not coming true? Sanon tämän suoraan miehille. I'm telling this straight to you, man. Monet miehet ei ole täytetty Kristuksen rakkaudella. Many of God's people, the men especially there, are not fulfilled with the power, with the love of God. Kun olen rukoillut miesten puolesta. When I have prayed for men. Suurimmalla osalla tämä on heikoin lenkki. Most of these men, this is the weakest chain in their life. Koska miesten on vaikea antaa niin kuin vapautta Kristuksen rakkaudelle. Because for a man it is, or men, it is very difficult to give freedom to enter to the love of God. Koska he pelkäävät, että heistä tulee jotenkin niin kuin yliherkkiä tai heikkoja tai jotenkin se tuntuu vieraalta se osalue. Because they are afraid that they will come very weak or oversensitive, or they feel that this is very strange area in their lives. Mutta se ei pidä paikkaansa. But this is not true. Kun Kristus teissä kirkkauden toivo asuu kaikella voimalla. When Christ, the hope of glory, dwells in you with all power. Vasta silloin sinä olet todellinen Kristuksen soturi. After that you are the real soldier of Christ. Ja vasta silloin sinä voit lähteä kävelemään elämän vetten päällä. Until then you are able to walk on the surface of the living or life's waters. Ja annan sinulle ohjeet. I give you instructions. Ihan samalla lailla kuin sinun tulee joka päivä pitää rakkaus yhteydestä niin kuin huolta vaimosi kanssa. The same way you have to have the connection daily. With your wife, love connection with your wife. Sinun tulee pitää huolta rakkausyhteydestä Kristuksen kanssa joka päivä. The same way you have to keep the connection with Christ, the love connection with Christ. Sinä muistat sanasta. You remember from the word. Apostoleita, jotka sanoivat, että rukoilkaa lakkaamatta. The apostles who said that pray without ceasing. Niin se tarkoittaa juuri tätä. It means this. Sinä voit olla koko ajan Kristuksen rakkauden ohjauksessa. You can be daily or continually in the guidance of God's love. Ilman että sinun pitää sitä koko ajan rukoilla. That without that you have to continually pray to it. Vaan se, että sä oot tehnyt sydämestäsi avaran. That you have opened your heart. Make it open. Sinä suostut kokemaan Kristuksen sääliä ihmisiä kohtaan. And you accept that you can experience the love of Christ towards the other person, compassion towards other people. Ja sinä suostut siihen. And you accept. Että Kristus voi käyttää sinua silloin, kun sinulta itsestä siltä tunnu. That Christ can use you when you don't feel like that he can use you. Koska silloin kun sinä vaellat syvissä vesissä. Because when you walk in the deep waters. Ja sinä olet sanonut Herralle, että käytä minua. And you have said to God, yes, Lord, use me. Silloin Herra tuo sinulle edellä valmistettuja. Then Lord brings those things he has prepared for you. Silloin kun se ei tunnu sinusta itsestä kivalta. When you don't feel like it's nice for you. Tai helpolta. Or easy. Koska näin syvissä vesissä eletään. Because this is the way how you live in the deep waters. Sinun on unohdettava oma itsesi. You have to forget yourself. Ja sinun on antauduttava Kristuksen rakkaudelle. And you have to commit yourself to the love of God. Ja silloin sinä voit kantaa Kristuksen hedelmän. And this is the way you can bear the fruit of Christ. Ja nyt menemme seuraavaan aiheeseen. And now we enter into the another part of life or area. Me katsoimme hetki sitten ystävien kanssa Mooseksen elokuvaa. A little time ago we watched the Ten Commandments with our friends. Näimme hienosti kuinka punainen meri aukesi ja ihmiset menivät luvattuun maahan. We could see how the Red Sea was opened. And how the nation of Israel stepped into the promised land.
Ja me ollaan nyt juuri 1000-vuotisen valtakunnan kynnyksellä. And right now we are in the edge of the 10,000 period. 10,000 year period. Ja itse asiassa tässä hetkessä. And actually right now. Me teemme aikamatkan. We do the time jump. Milan on nähnyt unessa ilmestyksen 1000-vuotisesta valtakunnasta. In my dream I have seen a vision about 10,000 year period. Jeesuksen omat olivat voitokkaasti siirtyneet 1000-vuotiseen valtakuntaan. Those ones who belong to Christ have entered into this 2000 year, the kingdom of 2000 years. Ja pastorit tulivat minun luokseni. And the shepherds and the pastors came to me. Ja sanoivat, and they said, mitä sinä meidät tänne toit? Why you brought us here? Näin käy aina. So this is how it always goes. Kun me ollaan pyydetty Jumalalta apua. When we have asked the help from God. Ja sitten kun me mennään kairantien kautta uuteen elämään. And when we walk through the narrow way to new life. Ja me ollaan voittosaatossa. And we are there in the victory. Niin liha tulee sanomaan. The flesh comes and tells us. Miksi sinä meidät tänne toit? Why you brought us here? Meidän tulisi muistaa. We should remember. Kun me rukoillaan Isä meidän rukousta. When we pray the Father in heaven. Että, in heaven. Että tapahtukoon sinun tahtosi. Let thy will be done. Eikö se Herran tahto ole parempi kuin meidän tahto? Isn't the will of God better than our will? Ja meidän on hyvä muistaa. And it's good for us to remember. Että me voimme olla myös Jumalan tiellä. That we can also be in the way of the God's will. Ja kun me niin kun opetamme. And when we teach. Sanon joitakin opetuksia, missä tapahtuu virheitä. I bring up some of these teachings where there are made most of the mistakes. Jotkut esimerkiksi sanoo, että tämä maanpäällinen elämä kestää hetken verran siihen nähden, mikä se tuleva kirkkaus on, että yritetään nyt kestää tämä aika, mitä täällä ollaan. Some people say that the life we're living here on earth, it's only so short compared to the eternal life. Let's try to hang on. Silloinhan me emme ymmärrä Jeesuksen todellista luontoa. But then we don't understand the real nature of Christ. Hän on rakkaus. He's love. Hän on hyvä paimen. He's a good shepherd. Ja kuten Raamatusta olet lukenut. Like you have read from the Bible. Minkälaisen hedelmän hän on kantanut. What kind of fruit he has bore. Ja hän on kutsunut meidät. And he has called us. Ja sanonut. And said. Te tulette tekemään näitä ja vielä suurempia. You will make these things I have made and even greater things. Näin Jeesus on sanonut. This is the way Jesus has said. Missä on ne ihmiset? Where are those people? Jotka elävät näitä todeksi. Who live this thing? Who live these things real in their life? Ja kukaan ei luonnollisestikaan pysty tähän inhimillisesti. Naturally, you cannot do these things. Sen pitää olla Jumalan kutsu ja voitelu. You have to have a call and anointing of God. Mutta koska se on sanaan kirjoitettu. But because it is written the word of God. Silloin se on myös mahdollista elää voitoksi. It is possible to live make it real in your life. Haluan, että sinä mietit sitä kalliota, missä sinä olet. I want you to think about the rock you're standing on. Ja mietit sitä, että onko se täydellinen. And think, is this really complete or perfect? Se, minkä takia tämä on tärkeää. Why this is very important? Se, että sinä et olisi Kristuksen tiellä. That you would not be in the way of Christ. Koska silloin, kun Jeesuksen omat kokoontuu. Because when the Christians are assembled together. Silloin on valmistettu pöytä. Then the table is set. Ja joka ikinen, and every one of them, joka on tullut, who has entered in, voi syödä siitä pöydästä. Are able to eat from that table. Kaikkien tulisi niin kuin kokea, että heidän kaipauksensa on täytetty. All of these people should experience that their longing is being fulfilled.
Ja sen takia kaikki armolahjat pitää olla vapaita. And that is why all the gifts of fruit must be free for use. Ja se mitä edelliseen videoon laitettiin. And the things we said in the previous video. Siinä oli unesta kuvaus. There was a description about the vision. Missä oli paimen ja seurakunta ja minä siinä välissä pulpetissa. They were the pastors or the shepherds, and then there were the church, and I was in the middle of them. Ja otsikkona sisäinen tarkastaja. And there was this sign above it all, and it says the inner checker. Ja yritä ymmärtää. Try to understand. Ei ole helppo seurata sivusta. It is not easy to follow or see things. When you are aside of there, aside. Kun Jeesuksen omat kokoontuu. When people or the Christians are assembled together in church. Ja ne jotka tulevat hakee leipää. And those people who come there hungry to find out and eat the word. He eivät saa sitä leipää mitä Jeesus haluaa. They don't get the food they are longing for. Tiedätkö mitä se tarkoittaa? Do you know what it means? He eivät saa myöskään sitä elämää. They don't get life with it. Koska Jeesuksen omien elämä. Because the life of those ones who belong to Christ. On hengessä. Is in the spirit. Ja sen takia. And that is why. Meidän pitää tässä ajassa taistella. We have to fight in this time. Että Jeesuksen omille. That those ones who belong to Christ. Tulee voitoksi ne asiat. That they will get the victories in these things. Mitkä Jumala on valmistanut. That God has prepared for them. Ja sen takia meidän pitää olla rehellisiä. And that is why we have to be honest. Meidän pitää jakaa se, mistä me ollaan tulossa. We have to share where we are coming from. Ja meidän pitää jakaa se, mitä me janotaan. And we have to share what we are really hungry for. Ja sitten meidän pitää antautua. And we have to surrender. Että kiitos Jeesus siitä. That Jesus, thank you. Että sinä tiedät, mitenkä minä saan avun tässä hetkessä. That you know how I get help in this situation. Kiitos siitä, että sä voitelet sen palvelijan. Thank you that you anoint the servant. Jolla on lahja tähän ongelmaan. Who has a gift for this problem I have. Kiitos Herra siitä, että johdatat sen minun luokseni. Thank you Lord that you lead this person to me. Jeesuksen nimessä. In Jesus name. Olemme hetkessä. We are living in the moment. Koska meidän pitäisi elää niin kuin alkuseurakunta on elänyt. Where we should live like the first church in the act of apostles lived. Meidän pitäisi kunnioittaa toistemme lahjoja enemmän. We should respect the gifts God has given us. Ja jokaisessa kokouksessa sanoa. And in every meeting say. Kenellä on sana, kenellä on rukous, kenellä on profetia, tuokoon sen vapaasti esille. Who has a word, who has a prayer, who has a prophecy, please bring it up. Ja vain näin. And only this way. Me voidaan kokea täyttymys seurakunnissa. We can experience the fulfillment in churches. Ja vain näin. And only this way. Sä voit päästä syviin vesiin. You can enter deeper waters. Missä sinä näet joka päivä edellä valmistettuja. Where you can see the things that God has prepared for you. Otan tähän loppurukouksen. And in final I will pray. Kiitos Jeesus siitä. Thank you Jesus. Sinä kutsut meidät kaikki. That you call us all. Todelliseen elämään Kristuksessa. To the real life in Christ. Väistyköön kaikki se. Let all the all those things. Mikä on uskonnollisuutta, which järkeilyä, mikä on lihaa. Which is from flesh and which is from religion and all the reason things. Tulkoon Jeesus sun rakkautesi ja tulesi. Let your fire and your love God come. Tulkoon sun täyteytesi. Your fulfillment. Tulkoon sun valtakuntasi. Your kingdom. Meidän temppelissä. To the temple. 100% todeksi. To the temple of our bodies, 100% real. Kiitos Jeesus siitä. Thank you, Jesus.
tästä hetkestä lähtien that from this moment on, valvomme meidän kaikkia päätöksiä, that we guard all the decisions we're making, että ne on hengellä kuuletettu, that they are being healed with the spirit, että emme mene enää ylen syöntiin, masennukseen, emmekä henkiseen laiskuuteen. That we are not entering to overeating, the spiritual laziness, or vaan me menemme syviin vesiin. But we're entering in the deep waters. Missä me sanomme sinulle. Where we are saying to you. Tapahtukoon sinun tahtosi. Let your will be done. Missä tahansa. Wherever. Koska tahansa. Whatever. Ja kenelle tahansa. To whomever. Kiitos, jos siitä sinä otat näiden ihmisten sydämen ja elämän, Herra, sun kämmenelle. Thank you, Jesus, that you take the lives of these people into your hands. Kiitos, Herra, siitä, että se voitelu, joka heissä on. Thank you, Jesus, that this anointing that they have. Se opettaa ja ohjaa heitä syvempiin vesiin. That it teaches them to step into the deeper waters. Kiitos, Jeesus, siitä. Thank you, Jesus. Sinä ennalleen asetat meidän rakkauden sinuun. That you restore the first love in you, in us. Sinä otat jokaisen omasi. That you take every one of your own people. Todelliseen johdatukseen Kristuksessa. To real deliverance in you. Niin, että he eivät ole ihmisten arpaperien vankina. So that they are not held captives in the people's puzzles or how they play with you. Vaan he voivat iloita. But they can rejoice. Että he eivät ole tästä maailmasta. But they are not from this world. Vaan he ovat hengestä ja rakkaudesta. But they are being born from the spirit and of love. Kiitos, Jeesus, siitä. Thank you, Jesus. Että tässä hetkessä synnytät omiasi ylhäältä Kristuksen mielen kaltaisuuteen. That you make them born as new persons from above with love. Kiitos, Jeesus, siitä. Thank you, Jesus. Että sinun rakkautesi tulee täydellä tuulella asumaan ihmisten sydämessä. That your love will live with the full power in their hearts. Niin, että Kristus heissä kirkkauden toivo. That the Christ in them, the hope of glory. Puolustaa, johdattaa, vaikuttaa tahtomiseen ja tekemiseen. Defense, delivers, and also takes hold of the things that they have in their lives. Jeesuksen nimessä. In Jesus' name. Amen. Amen. Onko kulta sulla jotain? That was all. Thank you. God bless.